Contact the janitor if you need to get through. Broken? How many dead ends can this place have? We need to find Ati. No, Ati. Where is he? Now this boy left, said the son of Annikki Tähti. My assistant will keep work in the glove and the house stand. Lomille lumps, holiday humps. How can anyone even get out of here while the building's sealed? Let alone go on a holiday. Thank you.
Selkämeren pohjoisosa, merenkurkku ja perämeri suunnaltaan vaihtelevaa tuulta 3-6 metriä. Tänään kello 11. Kotka rankku, 16 astetta. Voidaanko 15? Pelkeää. Helsinki Katajamouto, Tarkkuneella. Kaakko 4, Kutuva. Yli 20. Pokassään 17, Kaakko 3. Melkein selkeä. Yli 20. Russaröö 18. Tyyntä. Tyyntistä. Yli 20. Riska 15. Etelä 5. Puolipilvistä. Yli 20. Uuttöö 18. Etelä 3. Melkein selkeää. Yli 20. Lyha 17. Kaakko 4, selkeää, yli 20. Kaakko etelä 4, melkein selkeää, yli 20. Rauma 6 Jaskari 16, lounas 5, selkeää. Pietarsaari Missään, 14, etelä-lounas 6, selkeä, yli 20. Ulkokalla 14, tyyntä, selkeää, yli 20. Ailuoto, tuuli mitattu Marjaniemestä, 16, kaakko 4, melkein selkeä, yli 20. Потом...